Moro, mä oon Reiska. Mulla on ongelma. Pesukone ei ole tasapainossa. Heiluu ja rämisee ja ei pysy vaaterissa. Kokeillaan mitä voidaan tehdä. Joo, pesukoneen pohjassa on tällainen säätömutteri. Tää on kiristysmutteri. Täällä kiristetään tää säätöjalka paikalle. Siihen kiristämiseen voi käyttää kiintoavainta, jakoavainta tai sitten tällaista. Tää on tullut varmaan fillarista. Aika useinhan noi kiristystyövälineet tulee pesukoneen mukaan, mutta ei tällä kertaa. Tai ei ainakaan löydy. No niin, ja miten tää sit saadaan vaateri tai tasapaino? Katsot. Elikkä tarvitaan vatupassi, että nähdään kuinka paljon kallellaan ollaan. Joo, tarvitaan muutama sentti. Elikkä noin ja kulmasta kulmaa. Ja näette, että on epätasapainos. Ja myöskin heiluttamaan sen toteaa, että ei ole vaaterissa. No niin, nyt on kulmat säädetty täältä. Ja sitten mä laitoin tuollaiset kumitassut. Nyt ei tarvi enää kuin kiristää noin kiristysmutterit. Ja sit tuolta. Tää on vähän ahas paikka. Ei toi ja mahtuu. Katsotaan mikä on lopputulos. Joo. Ja sitten laitoin vielä tällaiset kumitassut. Tällaiset kumitassut, mitkä vielä vaimentaa ja pitää paikallaan pesukone. No niin, katsotaan toimiiko. Tää on välilinkous vai mikä lienee onkaan tää. Ei liiku minne, on paikalla. No niin, nyt on linkous päällä. Pikkasen tärrää, mutta ei liiku minne. Tasapainotus ja kummitalle, kyllä pelittää.